Remo täällä ja tämä on Montreal Canadiensin kokoelmakatsaus. Montreal on koko liigan vanhin joukkue, joka oli olemassa jo ennen kuin NHL perustettiin. Mutta mikä onkaan nykytilanne? No, sanotaan nyt vaikka, että tuossa tilanne tuossa elokuun lopussa, sanotaanko näin sitten vaan. Okei, mutta kuitenkin. Tämä on 25. kokoelma, mitä nyt tehdään tästä NHL-16 hutissa tähän mennessä, eli tämä jälkeen on enää 4. Ja tämä on viimeinen kokoelma, josta saa noinkin vähän kuin vain 8 pakettia. Se johtuu yksinkertaisesti siitä, että tässä kokoelmassa on vain 3 yli 85. Mutta kaikki 3 on aika hulluja. Heti ensinnäkin, kun vähän kelataan, niin oho, Max Pacioretty löytyy täältä heti. 60 tonnia, ei paha, mutta kyllä täältä pistetään vielä vähän paremmaksi. Täältä heitetään hintaa semmoiset tuplalti lisää tänne P.K. Subbanille tasan 120. Mutta meillä on vielä yksi, joka vielä tuplaa senkin. Price 250, eli nämä kaikki niinku tuplaantu suunnilleen niiden hinnat vielä näillä kaikilla 3 kovalla äijällä täällä, kyllä. Ja sitten vielä nämä paidat, niin tossa on tuo ainoa semmonen kunnon retropaita, mutta ei ne paidat tuossa sen jälkeen, kun ne NHL:ssä on. Ehkä ne oli kyllä vielä, kun ne oli NHA:ssa, niin ne paidat oli kyllä vähän erilaisia, mutta sen jälkeen ne ei kyllä paljon muuttunut. Ollut tommoset samanlaiset. Sitten tietysti tää jengi on kyllä ihan muutenkin ihan laadukas. Tää on vaan kauhean lyhyt. Täällä on paljon tämmösiä lyhyitä pelaajia, niinku Desharnais, Gallagher, okei, on täällä. Mutta kaiken kaikkiaan tämmöseltä tää näyttää. Päivämäärä oikealla, ylhäällä. Yhteishinta 440 tonnia tuona ajan hetkellä. Sillä on huonoin hintalaatusuhde tähän mennessä, koska just nimenomaan tässä on vaan 8 pakettia, mutta silti täällä on todella kalliita pelaajia. Ja toi kokoelman pelatusarvo eli rare-korttien keskiarvo, ei se ole kyllä kauheasti sieltä parhaimmasta päästä. Yllättävääkin, mutta täällä on vaan ne 3 hyvää äijää. 3 pelaajaa, jotka maksavat. Ja kyllähän ne maksaa. Tää oli semmonen kokoelma, joka jäi tähän loppupäähän just sen takia, että täällä oli kuitenkin näitä hirveitä priceja ja Subbaneja, ja tästä sai vaan 8 pakettia. Se voi kyllä ihan ymmärtää, että tää nyt saattaa jäädä näinkin loppupäähän. Mutta joka tapauksessa tässä on nyt pieni poikkeus kuitenkin tässä mun kohdalla, kun mulla on täällä joku Winnipeg vielä tekemättä. Mutta tän jälkeen siis ne Winnipeg plus 3 suurta. Washington, Chicago ja Pittsburgh, jotenka näitä siis odottelemaan, mutta nyt on Montrealin hetki. Pitää siis näin korjata tässä vielä, että tähän on kokoelma numero 26 ja 25, kun se edellinen oli Los Angeles, mutta tässä nyt pikkasen tässä, kun oli tämä pieni tauko näistä kokoelman teosta, niin noin päivämäärät venähti sen verran, että ei enää pysynyt luvussa noissa, tai siinä laskuissa mukana noita, eli tämän jälkeen on siis ne 4 enää. Niin se menee, eihän se voi mennä silleen, niin kuin, että se olisi 25, mutta joka tapauksessa niin Montrealin 8. Tässä ei varmaan kauan mene, koska tää on niin kallis kokoelma suhteessa paketteihin, niin langennetaan jo vähän etukäteen tämmösiä paineita, että tuskin täältä mitään tulee. Eiks niin? Lasic, pikamyynti. Myöskin tuo Stephen Gionta myöskin siitä. On jo, no ei ollut tuota paitaa. Otetaan toi sopimus tosta vielä. Näille ei voi tehdä oikein mitään. Ei siinä se enempää. Mennään vaan saman tien seuraavaan. Ottaa tosta vaikka seuraava. Stastny on 85. Itse asiassa ihan jepa. Sinällänsä. Mut se on jo. Oho! Ei oo tätä arvopelloa. Sen statsis tehtiin vihdoin legit. Sillähän oli silloin se joku nettipäivitys. Sillä oli kaikki 90 syöttäminen ja kaikkea tämmöstä. Ja sitten joku 71 aggressiivisuus, mitä sillä oli laukaisten blokkaamista. Mutta ne nyt vähän silleen niinku tasotettiin, kun Shane Malloy iski häneen sormensa sitten näin ollen. No, siitä se. Torontosta me tulee melkein koko kokoelma täyteen näiden pakettien jälkeen, kun siellä on vaan niin vähän niitä hyviä äijät. Yhtä pelaajaa vaille varmaan Riemsdyke siellä ja kaikki muut Torontoa, että sit on jo, kun nää kokoelmat on tehty. Sitten löytyy, aika lailla näyttää pikamyynniltä. Onkohan toi paita, se on Unrare. On se jo. Odotan vieläkin, että ne pelipaita kokoelmat tulee täyteen tekemättä mitään.
toi on hyvä sijoittuminen, mutta ei oikein muuta. Että nyt niissä on molemmissa 5/7 tällä hetkellä, että odotan vaan sitä, että ei ne kyllä varmaan täyteen tuu, mutta ainakin tulee helppo olla se niitä viimeistynyt. No, 5 vielä. Se piilottelee Brian Boyle siellä taustalla. Mut kattokaa nyt, kun nämä kaikki on jo. 900, mutta emme kyllä tätä Philadelphia voi oikein käyttää niinku käytännössä mihinkään. Niin. Siksi vähän hölmöä, aika lailla pikamyyntipaketti kaiken kaikkiaan. Ei tää ole kyllä, tää on ihan brutaalia taas vaihteeksi tää taso täällä, mutta ei voi valittaa. Kerta pystyy kuitenkin näitä paketteja avaamaan. Mut joo. Bennett. Erik Huola. Sun voi katsoa, se löytyy siitä mun NHL-analyysi. Suomalaisen NHL-median analyysivideossa löytyy Huola. Se unohdin mainita siinä varsinaisessa videossa, että siellä oli se Huola. Kenttä pelää plus vitonen. Hui. Mut siellä on Huola. Ei haula. Käykää nyt kattoo vaikka itse. No, bongatkaa se sen 81,5 minuutin sisällä, jos olette siinä hyvä, niin... Tai jos pystytte siihen, niin sit olette hyviä. Pena perkele. Siis ei, tässä ei oo mitään järkeä. Siis tää on ihan käsittämätöntä. Miksi olisi voinut tulla vaikka joku toinen 88, niin kuin joku Taylor Hall, mutta ei. Jo kokoelmassa oleva 88 maalivahti. Mä en tiedä, voiko tämä mennä niin yhtään tätä huonommin? Mike Brown. Tää on aivan järkyttävää. Varmaan toista itteni, mutta sinne meni Varlamov. Ja sitten seuraava paketti tarjotaan Hanzali ja Marchantia siihen, mutta Hanzali on hyvä. Sitä tulen kyllä itse asiassa taidaan tulla käyttämään. Kyllä se johonkin menee. Nyt vielä kerro, että minne, mutta ihan kivasti. Siis näitä oikeasti näitä plus 28 sopimuksia niin paljon, että mun ei tarvi ikinä ostaa sopimuksia tässä pelissä. Ei ikinä. Ja yksi enää. Lähdetäänkö paineita? No ei, tässä tuli 88. Maalivahti, joka oli jo. Elikkä toisin sanoen, päätetään video tämän jälkeen vaan ihan tämmöisellä, ilman nostamatta mitään ääntä tai mitään, koska tää nyt on vaan tämmöstä. No, siinähän se meni. Olipas noveta taas vaihteeksi. Tääkin varmaan on tää Jerin asia, joo. Onko pikamyyntipaketti? On, onhan se. Mikäpä tyylikkäämpi tapa lopettaakaan. Eiks näin? Just näinhän se menee. Nyt pitää laskea. Tässä vaiheessa, kun niistä muistahan on sitten tuloillaan Washington 10, Pittsburgh 11, Chicago 12, Winnipeg 9, 42, plus ne kaksi vielä niistä pelipaitakokoelmista. Elikkä nyt on avattu 210 näitä kultapalkintopaketteja. 210 kappaletta. Se on 82,6% kaikista, mitä on avattu. Eli ollaan nyt jo viimeisellä viidenneksellä menossa. Ja mitä? Täältä on siis, ei yhtään yli 88, ne kaikki 88 on ollut mulle käyttökelvottomia. Thornton, Varlamov. On tää vaan tämmöstähän tää taso. Kyllä se viime vuonna oli jo tässä vaiheessa vaikka mitään. 90-stäkin oli siellä vaikka kuin, no suhteutettuna tosin, niin onhan se nyt 90, että on nyt 88 ja niinku silloin tuli pärisee, nyt pärisee on 88 ja on tullut 88 näistä paketeista, että kyllä se nyt voi ymmärtää, kun ei 90 yläpuolelta tullut silloin viime vuonna kuin puree. Mut kyllä se yksi yli 88 kyllä kaiken järjen mukaan, jos 254 kultapalkintopakettia avaa, niin kyllä sieltä se yksi yli 88 nyt täytyy tulla. Pakko olla niin. Mut on tässä vielä 44 jäljellä, aivan näin. Mutta tää oli tässä tältä erää. Näkemisiin. Ei sit sen erää.